Moi, mun nimi on Riku. Tässä lyhyessä videosarjassa mä esittelen teille Microsoftin Power Automate Desktop-tuotetta. Sillä periaatteessa kuka tahansa voi rakentaa ohjelmistorobotteja päivittäisen työnsä tueksi. Aloitetaan sillä, että avataan Power Automate. Ja jos sulla ei vielä ole Power Automate Desktopia, niin mä laitan linkin tuohon alle, niin voit käydä lataamassa sen ja sit jatkaa tästä kohdasta eteenpäin. Kun oot saanut auki Power Automatein, pitäisi olla suunnilleen tällainen näkymä siinä esillä. Me voidaan aloittaa uuden työnkulun kehittäminen sillä, että klikataan tuolta vasemmalta ylhäältä New Flow-painiketta. Annetaan meidän työnkululle nimi, se voi tässä tapauksessa nyt oikeastaan olla ihan mikä vaan. Laitan tämmöisen, kun testaillaan Power Automatea. Sitten painan Enter, tai tuosta voi klikata sinisestä Create-painikkeesta, ja toi lähtee lataamaan meidän työnkulkua. Aika nopeasti pitäisi tulla tämmöinen näkymä auki, jossa pystytään sitten tuota varsinaista kehitystä tehdä. Jos sulle ei näyttää, se on todennäköisesti piilossa täällä alhaalla Power Automate-ikonin takana. Yes. Eli meidän kehitystyökalu näyttää tältä. Miten tämä sitten toimii? Täällä vasemmassa reunassa ylhäällä lukee Actions. Nämä suomentuu toiminnot tai toimintaohjeet, jotka kertoo sitten sille meidän ohjelmistorobotille, että mitä erilaisia tehtäviä sen pitää suorittaa. Otetaan täältä vaikka yksi esimerkki. Otetaan kategoria Browser Automation, eli siis selaimen automaatio. Tosta kun se klikkaa auki, niin me nähdään, että sen alta löytyy iso määrä erilaisia toimintoja, joilla me voidaan automatisoida sitten eri selaimia. Tässä tapauksessa katsotaan ihan perustoimintoja läpi. Mä otan tuosta vaikka ton Launch New Chrome, eli haluun, että avataan uusi selain, joka on Chrome, ja tämä toimii silleen, että me joko tuplaklikkaan tästä tai drag and droppaan, eli raahaan tähän keskelle, jossa sitten toi ohjelmistorobotti lähtee rakentumaan, ja automaatiot toimii niin, että lähtee tuolta ylhäältä tosiaan ja menee sitten alaspäin yksi toiminto kerrallaan. Okei, mä haluan avata nyt alkuun ton Chromin. Tää kertoo meille valmiiksi, että okei, sä avaat nyt Chromea tässä, ja nyt pitäisi vielä antaa muutama tällainen parametri, jolla saadaan toi sitten toimimaan. Launch Mode, defaulttina Launch New Instance, eli avataan uusi ikkuna Chromesta. Initial URL, eli joku URL-osoite, johon me halutaan sitten navigoida heti, niin otetaan nyt esimerkiksi vaikka, että mennään nyt meidän sivulle www.alvoration.com ja sitten kerrotaan vielä tässä Windows State-kohdassa, että mä haluan sen koko näytön tilaan, eli maximized. Jokaisessa toiminnossa on yleensä lisäasetuksia tai tällaisia edistyneempiä asetuksia, niin kuin täällä Advanced-kohdassa. Niitä voidaan tarvittaessa sit aina säätää. Pitääkö esimerkiksi odottaa, että sivu lataa, jos meille tulee pop-up-ikkunaa, tuleeko se aina, painetaanko me siitä jotain nappia vai annetaanko vaan olla. Sitten noiden Advanced-asetusten lisäksi meillä on vielä tässä alhaalla tämmöinen Variables Produced, eli muuttuja. Eli lähes jokainen toiminto muodostaa tämmöisen muuttujan, eli me voidaan tätä kyseistä Chrome-ikkunaa tässä tapauksessa kutsua myöhemmin muuttujalla, jonka nimi on Browser. Näitä voi itse muuttaa, tai sitten antaa vaan olla sen, minkä toi Power Automate tässä itse sille on antanut. Sitten mä painan Save, ja nyt meillä näkyy tässä suunnittelupaneelissa tuo ensimmäinen toiminto Launch New Chrome. Sitten jos mä haluan ajaa tämän automaation, niin tietenkin painetaan tuosta Run-napista. Voidaan testata sitä. Mä painan Run. Ja näin sieltä pikkuhiljaa avautuu sitten toi meidän verkkosivu. No mitäs sitten? Me haluttaisiin tuolla sivulla navigoida vaikka johonkin toiseen näkymään. Ja sanotaan vaikka, että klikataan sieltä jotain linkkiä. Me nähdäänkin täältä jo
että tää vasemmassa palkissa löytyy tämmönen toiminta kuin Click Link on Webpage. Eli klikataan jotain linkkiä. Me halutaan käyttää sitä, raahataan se tähän keskelle. Nyt me nähdään, että parametreina meidän pitäisi antaa tähän se selain, jota me käytetään. Meillä on yksi vaihtoehto, vaan se oli toi äsken avattu Chrome-ikkuna. Ja sen jälkeen meidän pitäisi kertoa, että mitä UI-elementtiä, eli mitä linkkiä tai nappia tai kenttää me halutaan tässä kohtaa sitten automatisoida. Meillä ei vielä ole yhtäkään UI-elementtiä opetettu tänne, eli klikataan tuosta kenttä auki, ja sitten meillä näkyykin tuossa Add UI Element, eli lisää UI-elementti. Klikataan siitä, ja meillä on hyvä olla nyt tämä sivusto täällä jo valmiiksi auki, niin me huomataan, että kun hiirtä liikuttaa täällä ympäriinsä, niin se piirtää tuommoiset punaiset kehykset tuohon eri painikkeiden ympärille, ja ne on juuri niitä UI-elementtejä, joita sitten toi meidän ohjelmistorobotti pystyy käyttämään, eli pystyy esimerkiksi klikkailemaan niitä ja navigoimaan sivulta toisille niiden avulla. Tekstikenttään se pystyy syöttämään tekstiä ja toisaalta myös sitten hakemaan tekstiä. No me halutaan tässä tapauksessa nyt vaan kokeilla, että miten tämä työkalu toimii, niin viedään hiiri tuohon meistä kentän päälle, painetaan Ctrl pohjaan ja klikataan hiiren vasemmalla painikkeella. Nyt meillä tuli tänne UI Element kohtaan näkyviin, että me ollaan valittu jonkinlainen elementti sieltä ja me halutaan tuossa Click Typeissa kertoa, että me klikataan sitä vasemmalla hiiren painikkeella. Painetaan tuosta Save ja sen jälkeen ajetaan tämä automaatio vielä kerran. Eli aluksi automaatio avaa Alvarationin sivun ja sen jälkeen klikkaa meistä painiketta tuosta yläpalkista ja me nähdään, että me tultiin tähän meistä sivulle, jossa sitten kerrotaan meidän yrityksen tarinasta. Tässä oli lyhyt pintaraapasu siihen, mitä Power Automate Desktopilla voi tehdä. Periaatteessa me voidaan siis automatisoida kaikkea sitä työtä, mitä ihminenkin arjessa tekee. Me availlaan erilaisia järjestelmiä, kliksutellaan eri painikkeita, haetaan tietoa, syötetään tietoa, siirretään tietoa järjestelmästä toiseen, lähetetään sähköposteja ja muuta. Käyttötapauksia löytyy varmasti useita. Seuraavaksi harjoitellaan lisää, että miten me voidaan automatisoida ne tylsimmät rutiinit meidän arjesta.